Nauris.fin vieraana Samei Koskinen ja kysellään vähän parasta leffaa ikinä. Kyllä paras leffa ikinä on Star Wars vuonna 77. Silloin kun internetti tuli, niin mä printtasin sen käsikirjoituksen mun seinälle. Koko käsikirjoitus oli mun, niin kuin, mä tapetoin niin kuin, huoneeni seinän sillä. Mä osaan sen ulkoa sanasta sanaa. Ehkä se ei niin kuin, silleen tälleen jälkeenpäin tarkasteltuna, en tiedä, että, niin kuin, että kestääkö aikaa, mutta kyllä se mulle on kestänyt. Hyvä, kiitos.